Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Hei rakas. Hei. Tervetuloa uuden videon pariin. Mä ajattelin, että mä tällä kertaa kuvaan vähän meidän koko viikonloppua. Tänään on perjantai. Ja mun piti tänään tehdä kirjoitustöitä, mutta tuolla on niin hyvä valo, että mä päätin, että mä kuvaan sittenkin tänään vähän videoita tonne Instagramiin. Niin nyt sitten ehostan itseäni, meikkaan ja laitan tukan, niin sit mä kuvaan niitä videoita. Tänään kun on perjantai, niin meidän, tai niinku noin isommat lapset tulee meille nyt sitten taas viikoksi. Ne tulee koulun jälkeen kotiin. Ja sitten ne on meillä niinku tän seuraavan viikon. Niin, nyt alkaa sitten semmonen 3 lapsen arki taas. Ja just sen takia mä ajattelin, että voisi olla kiva kuvata teille tätä meidän viikonloppua. Mulla on ainakin tarkoituksena leipää. Ja sitten sit meillä on sunnuntaina leffapesä. Me katsotaan Vaiana 2, kun se tulee tänne Disney Plusalle. Niin katsotaan se yhdessä. Tätä meidän lapset odottaa kaikkein eniten. Ja mitäs muuta me sitten tehdään? Leffapesään kuuluu sitten oleellisena osana erilaiset herkut. Ja joo, muuta semmoista niinku merkittävää suunnitelmaa meillä ei ole. Koska mulla on myös se, että se periaate, että mä haluan pitää viikonlopussa myös tyhjää tilaa, koska se on noille, erityisesti noille koululaisille mahdollisuus levätä. Meillä on siis ekaluokkalainen ja kolmosluokkalainen, ja ekaluokkalaisella on ollut opeteltava siinä, että on alkanut koulu tänä vuonna, tai siis viime syksynä. Ja kolmosluokkalaisella on selkeästi se opiskelu niinku vaativoitunut, niin mulla on tosi tärkeää, että ne saa myös levätä. Joten sen takia meillä ei ole mitään erikoissuunnitelmia. Mutta mä mietin, että jos ilmat on hyvät, niin olisi tosi kiva käydä retkellä. Ja sit tosissaan mä leivon. Mä tossa vähän googlettelin ja suunnittelin semmoista geisha-juustokakureseptiä. Mulla on tapana, että mä aika harvoin otan suoraan valmista reseptiä, vaan mä saatan sit modata useampia, kun mä leivon, koska osaan sen. Mutta joo, eipä tässä nyt sen kummempaa. Nyt mä tosissaan meikkaan ja sit mä rupeen hommiin. No niin, mä sain meikattua ja syötyä. Ja nyt Taaper nukkuu. Totta lähti käymään kaupassa. Mä todennäköisesti kuvaan tässä nyt muutaman videon. Ja sitten katsotaan sit mitä mä teen. Nyt ne videot on nyt niinku tärkeimmät. Mulla on tunti aikaa ennen kuin tulee noin koululaiset, niin mä pistän nyt töpinää. Totte teki meille tänään ruokaa. Meillä on perunamuusia ja kananmunakastiketta ja sit kasviksia noitten kanssa. Ja siis silloin kun me tavattiin hänen kanssaan, niin hänellä on ollut niinku 2 bravuuria, mitä hän teki. Ja nyt hän taitaa itse asiassa tehdä jopa enemmän ruokaa kuin minä. Aika huikea kehitys. Minä toki siis annan neuvoja ihan niinku pyytämättäkin. Tänään tuli taas semmoinen tilanne, kun mulla oli hirveän hyvä neuvo annettavana.
Ja Totta nyt sitten ei arvostanut sitä, niin hän vaan totesi, että painu suksi kuseen. Mä halusin tulla kokeilemaan näyttää teille, kun mulla on ihan sikasöpö kotiasu. Mulla on niinku tämmöiset löysät housut, lävit ja sit mulla on Kaikon kietosupaita. Mä tykkään pitää tätä tälleen, että nää rosetit liehuu täällä. Mut vitsi, mä tykkään tästä. Mä en tiedä näkyykö tää nyt ihan hirveän hyvin sinne, mutta lävit. Ei mulla muuta tähän väliin. Mä lähdin tässä vielä lenkille. Mä sain ton kakun jääkaappiin. Se saa hyytyä siellä oikeastaan huomiseen asti. Niin että huomenna jatkuu se. Ja nyt mä lähdin lenkille. Totte jäi paistamaan lapsille köyhiä risareita. Eli ostanut kaupasta tarjouspulloa. Niin mä lähdin nauttimaan tästä auringonpaisteesta. Aivan ihanaa. Mä yritän lenkkeillä niinku joka päivä. Mutta esimerkiksi nyt niinku 2 päivänä en oo ehtinyt käymään. Niin nyt lähdin sitten tänne auringonpaisteeseen. Onpahan ollut päivä. Tässä on ollut tää ilta aikamoista hässäkkää, kun täällä on ollut kaikki 3 lasta kotona. Mä oon taas itekseni illan näiden kanssa, niin on ollut kädet täynnä tänään. Mä julkaisin mun ihan ensimmäisen YouTube-videon. Ja sitä katsottiinkin sitten koko perheen voimin. Että tossa noi koululaiset on tällä hetkellä mun isoimpia faneja, mikä on tosi liikuttavaa. Mutta nyt mä tässä kirjoittelen illan ja menen sitten itekin nukkumaan. No? Voitko laittaa sen lampun päälle? Tai sen lampun siihen niinku kiinni siihen. Okei, mä tuun. Hello! Se olisi lauantai. Mä oon herännyt lasten kanssa tässä aamusella. Ja Totte nukkuu, koska se on ollut... Apua! Se on tehnyt pitkän vuoron töissä. Niin se nukkuu vielä. Ja tänään olisi tarkoitus lähteä ainakin Oodi
Hei. No sen kanssa voit tulla. Hassu. Kakku oli hyvää. Taapero piti laittaa kylpyyn sen jälkeen, kun hän oli syönyt oman palasensa. Mä teen silleen, että mä kirjoitan ton reseptin mun blogiin ja laitan sitten tonne alle linkin siihen reseptiin. Niin sieltä löytyy sitten semmonen hyvä resepti, mitä käydä kattelemassa. Nyt me todennäköisesti hetki hengaillaan ja varmaan siivotaan, koska asunto näyttää siltä, että lapsia on ollut kotona. Ja sitten me lähdetään varmaan Taaperon päiväunien jälkeen tuonne Oodiin. Semmonen ohjelma tänne. Kuten sanoin, kämppä näyttää siltä, että lapset on ollut kotona. Että tässä vähän kamoi paikalleen ja kohta sit toi Taapero nukkuu. Hissi! Hyvä! Tarvitset apua? Ai, hienosti sait! Me ollaan kohta tuossa Oodilla. Ja no koululaiset haluaa pelata tätä kaushakkia. Tultiin hetki sitten Oodista kotiin. Tai siis minä tulin lasten kanssa. Totte lähti töihin.
Huomenna se on vapaalla, mutta tää ilta pitäisi vielä. Onko sulla nälkä? Tehdäänkö sulle iltapalaa? Joo, tehdään. Tässä oli vähän työ ja tuskan takana saada noin jälkeläiset sänkyihin. Nyt kaikkein pienin nukkuu, isommat kuuntelee vielä äänisatua. Mä tein just itselleni iltapalaa ja nyt mä oon tässä rauhakseen. Mä teen tossa vielä kyllä iltajumpan. Mulla on tänään listalla venyttelyt, niin ne auttaa sitten vähän rauhoittumaan. Mä oon aivan tööt, joten pistetään tää vlogi nyt tältä päivältä purkkiin ja jatketaan huomenna. Hyvää yötä! Se oli sunnuntai. Ja me ollaan lähdössä kauppaan Taten kanssa. Mennään treffeille ruokakauppaan. Täällä on taas ollut melkoinen meteli heti aamusta, niin tuntui siltä, että pitää lähteä hetkeksi pihalle. Nyt on kaupassa käyty ja me tultiin Taten kanssa vähän eri reittejä kotiin, kun se kantaa isot kauppakassit, niin se menee sitten semmoista vähän helpompaa reittiä. Mutta me mentiin silleen nopeeta, missä ei ole niin pitkä odotus. Tää meni ihan näppärästi, niin ei mene tuolla Taaperolla hermo. Ja nyt ollaan kohta kotona. Ja täällä on ihan sikanatti ilma. Aurinko paistaa. On semmonen aika kirpakka pakkanen, tai siis semmonen aika pureva kylmyys, mutta muuten tosi nätti ilma. Että mä menen kyllä tänään ihan varmasti lenkille. Jahka ehdin. Mut siis ihanaa, kun aurinko paistaa, kun tuntuu, että tossa oli semmonen 4 kuukautta kestänyt marraskuu. Niin mä nautin tästä todella paljon. Niin pakko päästä tänään lenkille. Mutta joo. Mä oon kohta kotona, niin mä laitan ton Taaperon päiväunille ja ruvetaan tekemään pikkuhiljaa ruokaa. Ja mä ajattelin itse asiassa kuvata nyt seuraavaksi tämmösen meidän viikon arkiruokavideot. Tai viikon arkiruuat videon. Niin
saa kertoa, että kiinnostaako tämmönen lapsiperheen viikon arkiruuat. Niin se tulee sitten ehkä jossain vaiheessa. Mut joo, nyt kotia. Hei, mä haluan näyttää, mitä me löydettiin Prismasta Toten kanssa. Löydettiin tämmösiä kukkatullia. Elikkä näillä saa tehtyä semmosia kukan näköisiä pursutuksia kakkuun. Uskokaa tai alkaa. Niin mä odotan innolla, että mä pääsen testaamaan näitä. Minut tuntevat tiedot, että mä oon kova leipomaan, niin nämä pääsee tänä keväänä käyttöön. Mä oon aika innoissani näistä. Hei. Hei, onko sä nyt vahville rautaseinässä? Oh. Tästä tulee hyvä. Niin mä ajattelin, että se voi olla, että se ruoka valmistuu paremmin kuin töpseliuseinissä. Love you. Love you. Mä lähden lenkille. Lähden lenkille. Apua. Täällä on ihan mieletön ilma olla lenkillä. Aurinko paistaa. Aivan ihanaa. Ja tästä ne lenkkikelit vaan niinku paranee, kun kevät etenee. Huhhuh. No niin, me ollaan nyt mä oon päässyt lenkiltä kotiin jo useampi tunti sitten. Ja nyt me ollaan tässä Kahvilähetys. Kiitos. Mä sain iltakahvin. Iltakahvin sillä kello on, se on yli 5 jo. Joo. Mutta kun mä epäilen, että mulla on jonkin ehkä jotain ADHD tai jonkun muun neuroepätyypillisyyden tyyppistä, kun mulla ei kahvi vaikuta iltasella ollenkaan. Et mä voin vaikka juoda ennen nukkumaan menoa kahvia ja mä nukun silti hyvin. Mut niin sit kun mä tulin lenkiltä kotiin, niin sit me patistettiin nämä lapset ulos, koska oli niin hyvä ilma. Ja no, niitä piti vähän patistaa. Sitten Totte meni samalla ton Taaperon kanssa ulos hetkeksi ja no sit sen jälkeen me ruvettiin siivoamaan. Mä tuolla keittiössä laitan tiskit ja pesin lattian ja nyt me aloitetaan sitten pikkuhiljaa vähän iltapuuhiin. Me ollaan tosissaan koululaisille luvattu leffapesä. Niin tässä pitää kohta ruveta tekemään pirtelöä ja popcornia. Mut sit olisi hyvä, että ne ennen sitä söis. Ja sit pitää laittaa se leffapesä. Mitäköhän täällä nyt taas pitää niinku tehdä? Ja hei, tässä on Liisa ihme maavipoi. Kato. Oo. Kun se putosi sinne kaninkoloon, niin se oli leijuviikkamoi. Hei, täälläkin on, kato, Liisan ihme masvipoi. Kato, tuolla on tämmönen sydän. Eikö tää voi muuten olla ihan vaan jotain lumikkiviä tai... Mulla tulee tosta ekana mieleen se Mad Hatterin se pöytä, mut siinä pitäisi olla erilaisia penkkejä koko ajan. Meillä on jonkun aikaa leffailta kuulunut olennaisena osana Oreo-piirtelyä.
Niin nyt mä sitä teen. Että tätä lapset toivoo aina. Ja sit popcornia, just meillä on karkkia. Niin tehdään niin nämä. Äiti rupeaa surruuttaa. Missäköhän tän kansi on? Eipä tässä näemme. Helpompaa tälleen. Äiti, toi näyttää hyvältä, mä haluun. Me aletaan täällä kattoo Vaijanaa. Ja niin. Tää video oli tällä kertaa tässä. Peukuta jos tykkäsit. Ja hei, olisi kiva kuulla, että tykkäsit sä tämmöisestä useamman päivän videosta. Haluatko näitä jatkossa? Vai onko parempi semmonen 1 päivän my day? Mutta nähdään ensi videossa. Moi moi!